Huomenta, lajitoveri. Ja tervetuloa Janin keittiön ja aamuparantekoon. Aavikone päälle. Maksapaste ei ole. Kinkkua. Pienen kauramaitoa. Ja mukillinen kahvia. Ja sitten takaisin luontoon. Tältä luonto näyttää päiväsaikaa. Ja sama paikka aamulla kello noin 5:05. Päivät kuluu videokuvauksessa ja valokuvauksessa. Ja iltaparantekoon. Paistan kananmunia. Päällä keitä kaukalta.
Kiitos, kun katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, niin peukuttakaa. Ja please tilaa kanava. Ja paina myös se kiukutinta, että tiedätte, koska minun uusi video. Ja nähdään taas. Moi.